It's green! Silleen 2 metriä 10 senttiä. Joo. Siinä meidän miehen pitää sitten olla noin pitkä. Joo. Mietin nyt! It's cute. Se on mauton. Joo. Älä dragee mulle. Voisitpa sanoa, no. En mä tajunnut. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Me ei katsottu silmiin. Mä tykkään kans tästä, kun... Sorry. Toinen euro nenäänkin. Pieni jumpscare tähän alkuun. Mä en oo siis laittanut tänne meidän kanavalle tyyliin. No ei oo kuitenkaan varmaan melkein vuoteen video. Joo, I know. Mutta siis tässä on nyt tapahtunut tämän vuoden aikana niin paljon tämmöisiä isoja muutoksia. Esimerkiksi mä nyt maisema on muuttunut, mä asun nykyään yksin. Siinä on varmaan isoin shokki semmoisille, ketä ei seuraa mua missään muissa someissa kuin täällä. Eli... Mut joo. Mä päästän teidät aloittaa tämän videon. Tänne. Good morning! Oh no. Nyt on sunnuntai 19. marraskuuta, kello on 11.57. Mä menen töihin. Mutta tuppa palkkapäivä, joten ihan sama. So. Mä vaihan mun vaatteet. No niin mä pistin obviously all black. Ja nyt laitetaan naama kuntoon, koska mä menen töihin. Ei tarvi näyttää tän näköiseltä sit siellä, kun palvellaan muita. Nyt mä en tiedä mitä on tapahtunut mun iholle, kun tää talvi tuli. Mun iho on sikahuonossa kunnossa. Niin kuin mun normi ihon kuntoon niin kuin nähden. Pitäisikö mun pestä niin kuin ehkä? No pitäis, mutta en mä näköjään enää jaksa. Meni jo jos. Mä nyt teen mun meikin. Mulla on tänään siis harvinaisen pitkä iltavuoro. Mä menen jo 9 töihin. Mulla on 1 about 9, mutta riippuu kuinka paljon menee yli töiksi. Niin mun olisi siis pitänyt mennä tänään kello 3 töihin. Mutta meillä on ihan sikan noita sairaita tuolla. Tai siis sairastumisia. Niin pitää mennä vähän aikaisemmin sitten töihin. Eikä mua nyt se silleen haittaakaan, kun tänään liksa juoksee. Ja siis ensi viikolla meillä alkaa koeviikko, niin mulla ei nyt ole kauheasti semmosia kokeita, että tarvis kauhean paljon nyt niin valmistautua onneksi, mutta täytyy lukea kuitenkin noihin YO-kokeisiin, koska mulla on niin paljon kirjoitettavaa nyt tossa keväällä. Tässä alkaa olla niinku kiire kello jo 6:12. Ja mun pitää syödä hiukan jotain ennen kuin mä lähden ja sitten vaihtaa vaatteet ja lähteä jo tien päälle. Nyt joo, ehkä meikkipohja nyt saa olla tässä. Mä syön nyt nopsaan tässä jotain. Rahka on ihan hyvä. Mä en tiedä onko nää rahkat niinku tarkoitettu silleen leivontaan, mutta mä syön näitä niinku tälleen, koska mä tykkään näistä maustetuista rahkoista niin paljon. Tuolla on niin pretty! Ei näy kauheasti, mutta lunta on jo hiukan. Can't wait. Tänään mä en tuossa ole kuvaamaan kauheasti enempää. Ehkä sit kun mä tuun töistä, mutta mä oon siellä koko päivän. Niin ei tuu varmaan kauheasti tältä päivältä kontenttia. Mut huomenna menen sit kouluun. Ehkä me nähdään niinku huomisissa tunnelmissa. Mä syön nyt. Vaihdan vaatteet ja lähden kipittään töihin. Mä pääsin just niinku, no on siitä melkein tunti jo kun mä pääsin töistä, kello on nyt 2:10. Päästiin joku varttia yli sieltä iltavuorosta, et oli aika nopea. Mut siis kyllä oli hidas ilta tänään, et
tai tekemistä oli kyllä niinku tosi paljon. Nyt mä tässä hiukan jo niinku leikkailen tätä videoa. Äsken mä palautin äitille Dyson, niin me vähän niinku vuorotellaan sen kanssa aina, että kumman luona se on ja tälleen. Ja hän toi mulle sitten ruokaa. Ja tää on ihanan lämmintä vielä, niin mä tässä syön sitten. Tätä on ihan sika hyvää. Huomenta. Kello on nyt 8:03. Ja nyt on maanantai 20. marraskuuta. Ja mulla alkaa koulu. Tai no siis mulla on nyt niinku aamupuntti. Mulla on periaatteessa vain yhtä ainetta tänään. Lenkkuu. Ja huomenna alkaa koeviikko. Joo, mä pesen mun. Eiku. En itse asiassa pesekään, koska se on nyt niin hitsin kuiva. Niin mä voin puhdistaa sen. Tästä päivästä tulee nyt varmaan vähän tämmönen, et en kauheasti käytä kuvaa, koska mun koko päivä menee periaatteessa nyt siis niinku koulussa. Sitten mä menen suoraan melkein koulusta niinku töihin. Eli ei tässä nyt niinku kauheasti niinku kummosta tapahdu. Mä olin eilen kanssa töissä. Mä siis yleensä meikkaisin niinku salin jälkeen, mutta mulla ei tule tänään aikaa, koska meillä tulee olevia RO tossa suoraan sen puntin jälkeen, joten tein sen tässä välissä. Nyt kun on tullut vähän tämmösiä pimeämpiä aikoja, niin mä oon nyt alkanut meikkaa taas täällä vessassa, koska tuolla mun meikkipöydällä ei ole niinku aamuisin tarpeeksi valoa. Niin mä siirsin nyt nää kaikki tänne, että mä nyt sit niinku laittaudun täällä. Mut niin siis koeviikko alkaa huomenna ja mulla alkaa niinku enkulla. Siihen ei onneksi tarvitse lukea, niin mua haittaa, että mulla on tänään niinku työvuoro sitten. Mun täytyy vielä pakata mä otan pyyhkeä. Ja sitten vartalon puhdistusaine. Mielestäni mulla on jotain. Tää on shampoo. No, tää kelpaa ihan sama. Mä teen nopsaa mun treenijuoman. Eli mä pistän kreatiinin. Ja sitten jotain tämmöstä BCA:ta, mut mä haluan laittaa tänään kolaa. Noin. Ja täytän tän sit salilla vedellä. Mulla on ihan pitkä matka, mä varmaan kävelen. Nyt pitää päättää outfit salille ja kouluun. Mä oon niin myöhässä. Jo kello on 22 yli. Mun pitää olla niinku vartin päästä. Treeni sujuu ihan niinku ok hyvin. Nyt mä kävelen tästä kouluun. Meillä on ihan koulun vieressä toi sali, missä mä käyn, niin mä kävelen nytten koululle syömään. Kello on 10:51. Niin menen nyt syömään koululle ja sit mulla on hyppytunti, niin mä teen sillä aikaa sitten koulussa varmaan tommosia rästihommia. Ettei mun tarvitse viikolla sitten tulla tekemään niitä. On kyllä niin vaarallista. Saa toivon, että isot syttimet on här. Post est. Ainoa. Lika som bär. Tulin just kotiin. Mä oon vielä samoissa vaatteissa kuin koulussa. I don't care. Mulla on tässä nyt niinku 50 minuuttia ennen kuin mun työvuoro alkaa. Kello on niinku 15:09. Ja mä chillaan nyt sen aikaa, priorisoin aikani laiskotteluun ja sitten vasta kun on pakko mennä, niin lähden sitten. Tulin äsken töistä, kello on 21:24. Päästiin tänään tosi äkkiä tuolta iltavuorosta. Mä käyn nyt pesemässä. Tänään on niin kuin everything shower, eli pestään kaikki kunnolla hyvin. Joo, mä laitan nyt musiikkia ja menen suihkuun.
So, once again, mä priorisoin nukkumiseen. Kun mä oisin voinut herää vähän aikaisemmin ja kerit laittautuu. Mutta mä nyt teen sen nopeasti tässä, kun kyllä mä nyt silleen ehdin tässä jotain tehdä. Kello on meinaa 8.48, mua tullaan hakemaan tästä joskus 5 yli tyyliin. Kaveri hakee mut kouluun, mennään samaan kokeeseen. Joka aamu. Me ostettiin eilen. Vitsi, mulla on vielä tämmönen aamuääni vielä, mutta ei kai se mitään. Ostettiin eilen Essin kanssa mulle joulukuusi, niin tänään sitten kokeen jälkeen tullaan se kokoamaan tänne. Mä en tiedä, tehdäänkö se illalla vai suoraan koulun jälkeen, mä veikkaan, että ehkä illemmalla. Tänään on siis perjantai, eli tänään on kaikki noin niinku Black Friday-alennukset. Niin me mennään kans sit shoppailemaan vähän joululahjoja ainakin. Mun pitää ostaa, niin meinasin käydä hakee tuolta Emotionista ainakin muutamia juttuja. Meillä on nyt sitten tänään matikan koe. Me laskettiin eilen Essen kanssa koko ilta noit matikatehtäviä, niin kyllä se kai nyt niinku ihan hyvin saa mennä. Et ei oo niinku stressiä siitä. Sitten toi hiukset. Antaa olla auki. Ne on kyllä vähän ehkä likoset jo. Mut mä annan itse nyt olla auki, mä voin heittää ne sitten. Jes, mun paketti tulee. Mä ostin jo vähän Black Friday-alennuksista. Tai tilasin. Niin nyt paketti on matkalla. Mahtavaa. Meikki oli ainakin siinä. Mä jotain tästä nyt syön ja vaihan napsaa vaatteet ja pakkaan mun laukuja. Sitten varmaan täytyy mennä tuohon alas. Sukat tarvii vielä laittaa. Heitin tähän päälle vielä hupullisen takin. Mä vien ruskat sit tosta samalla kun meen alas. Sain äsken viestin Essi tulee siis hakemaan mut, niin laittoi mulle viestiä, että 3 minuuttia. Mä menen tohon alas jo, kun me oltais muuten varmaan myöhässä. Hissillä kyllä me keritään hissillä. Takaisin hississä minuutin myöhemmin, koska mun matikan vihon. Muistin vasta tossa, kun just lähdettiin. Kun siis meillä pitää olla se tietty tehtävänmäärä niin tehtynä, että pääsee kokeeseen. Ja mun pitää se vihko, että mä pystyn todistamaan sen. Ja se unohtui. Onks tää nyt se? Jep. Got it. Ei mä turhaa tuolle hikihotussa noit laskuja laskettu. Koe done. Kyyti. Mitä sulla meni? En osannut mitään. Osasin. No A-osio oli ihan easy mut What are we going to eat? mä mietin, että mennäänkö me nyt sit Prisman kautta ja katsotaan sit vaikka sieltä ruokaa sit samalla. Tulimme Prismaan. Aloitamme ostokset Emotionista, tai minä aloitan ainakin. Mihin mä menen? Eikö mä mene ehkä Prisman jouluosastolle, nähdään siellä? Ei kun mä käyn hakemaan sen vikana, kun sit mä voin kantaa se suoraan autoon, mun tarvitse kantaa sitä nyt. Mut se voi olla, että se on loppu, että mun pitää ehkä vähän harkita uudestaan, mitä mä hankin hänelle joululahjaksi. Reitin maantietä ja kato. Se on minulle. Tultiin tsekkaa kenkähylly. Mä ostin noin pari viikkoa sitten. Ne on Oho, mulla on näköjään nää auki. Shit. Cart is empty. What is this? Tässä on meidän lounas. Koita nyt, että tuleeko se silleen. Tuo. Tästä se lähtee. Mä vaihan tässä mun tyynyt. It's green! Woo! Tääkin. Slay. Tää oikeesti slay. Slaying. Sliving. Toi on kyllä ihan luxurious. Luxurious. Niin jo. Näyttää rikkaalta. Kyllä
Sille 2 metriä 10 senttiä. Siinä meidän miehen pitää sitten olla noin pitkä. Joo. Mietin nyt! Se näyttää niin hyvältä ja se alkaa tästä jo. Näyttää aika kuuselta. Näitä on kyllä ihan sikana. No näin ne voisit imuroida tää. Niin, silloin aika kyllä. No niin, näköillään sitten töiden jälkeen. Joo. Siia! Moikka! Onko viimeinen? Ei oo Pika. Pika! Ei, kun täällä on vielä yksi. No. Siis täällä on varmaan vielä. Oh. Mä olin ihan varma, että se oli viimeinen. No, onks nyt enää? Täälläkin on yksi. Mitä? Noniin. Yes. Noniin. Oh yeah. Mä heitän tän tästä. Mä en lähde. Mites tää niinku, mistä tästä niinku jaloistako pitää liikkua? Joo. Kiitos, mun kannattaisi vielä laittaa sinne reunaan. Cute. It looks good. No, täydellisen pituusetkin. Mistä se aloitetaan? Ylhäältä. Ylhäältä. Nyt alkaa noitten ornaments. Placements. Voisiko vielä laittaa vielä tohon ihan alimmiloksille? On se tolleen. Pistetään ensimmäinen. Nämä saa olla ensimmäinen. Tohon. Wow! Beautiful! Siis mä äsken, siis miten tääkin? Täällä on niinku yksi. Sielläkin vai? Joo, toi. Eikä! Haluais mä kävin nää hyvin läpi. Pika! Joulukärjärjestyksessä. It's cute. Se on mauton. Joo. Hello, where are you? Where's the hole? The fuck? Oh, I think it's pretty. Nyt sä menet niinku kaukaa katsomaan, et kumman tähden sä oh my god. This? Hell no. This. Joo. Cute! Aika sypä. Se ihan vittu. Lahjat puuttuu. Hei, mä toin yhden! Purr. Yksi lahjapaketti. Ole hyvä. Kiitos, pistetään se 6 alle. It's cute! It's green! It's green! It's pretty. Hei, pitäisikö meidän kilistää?
Kato kuin nätti. Ota. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Me ei katsottu silmiin. Uudestaan. Ei tarvi olla totinenä. Tää oli ihan hyvää, kun mä maistoin tätä niinku yksi päivä. Mä tykkään kans tästä, kun... Sorry. Mä tykkään tästä myöskin, kun... Oi oran enääkin. Häkkivarasto. No, pikku tommonen särö tuli nyt äsken, mut hei, se on tuo piilos muuten. Toi tuottaa huonoa onnea. Niin tuottaa. Tässä ostokset. Minulle rahkaa sushi, glögiä, maitoa. Ja vähän pipareita tarvikkeita. Jep. Piti mun sit tilaa toikin artsi-video. Ihan oikeesti. Pepparskakkor. Sä vielä yrität. Yks vaan. Sä oot saanut muuta. Turpakki, mua ei kiinnosta. Se on hyvä. Let's have a sip. Hei, kato nyt. I'd say that's perfect. Joo, mä otan nyt lappuun vielä. Wow. Satisfying peel. Ainakin toi heitto oli aika satisfying. Tää on aika hyvä itse asiassa tää höylä tähän. First batch. Ja second one on nyt uunissa. Silloin tehdään punaiset stringit. Näyttääkö noi tissiliiveet ja stringeet? Oisitpa sanoo, no. Mä tajunnut. Mä ajattelin, että punainen olisi kun se on hieno. Mä näen sivusilmät, kun se kädet tärrää. No kato, kuin hieno tuli. No, tuli ihan vitun makea, teen noit lisää. Se on nyt väärinpäin. L. Ota L. Tupaki. Älä nyt ragee mulle.